Venäjällä on ollut jo pidempään tyytymättömyyttä presidentti Vladimir Putinia kohtaan. Mutta oikeastaan nämä tapahtumat alkoi kärjistyä, kun johtava oppositiopoliitikko Aleksei Navalny yritettiin murhata. Hänet yritettiin myrkyttää ja oikeastaan saatiin myös todistettua, että Venäjän tiedustelupalvelu oli tämän takana. Sen jälkeen, kun Navalny oltiin yritetty myrkyttää, hän sai turvapaikan Saksasta. Ja siellä hän toipui tästä myrkytyksestä ja päätti myöhemmin palata Venäjälle. Tässä oli kuitenkin yksi ongelma. Navalny oli saanut ehdonalaisen tuomion Venäjällä. Käytännössä häntä oli syytetty, koska hän oli vastustanut Putinin hallintoa. Ja palatessaan sitten Venäjälle hänet vangittiin sillä perusteella, että hän oli rikkonut tämän tuomionsa ehtoja, vaikka hänet oli tosiasiassa yritetty myrkyttää ja sen takia hän tietenkin oli sitten joutunut poistumaan Venäjältä. Putin ei kuitenkaan tällä onnistunut hiljentämään Venäjän oppositiota, vaan heti kun Navalny oli vangittu, julkaistiin dokumentti Putinin luksuspalatsista, jonka hän oli rakennuttanut veronmaksajien rahoilla Venäjällä. Ja käytännössä tässä dokumentissa esiteltiin Putinin epäeettistä toimintaa ja se on saanut jo yli 100 miljoonaa katselukertaa. Seuraavana viikonloppuna yli 100 000 ihmistä protestoi Venäjällä. Ja jos kysytään, miten paljon venäläiset haluaa heidän demokratiaan, niin vastaus on selkeä, kun katsoo ulos. Siellä on protestoitu jopa 50 asteen pakkasessa ympäri Venäjää Siperiassa saakka. Putinin ohella merkittävää valtaa Venäjällä käyttävät oligarkit, eli tämmöiset rikkaat tyypit, jotka omistaa siellä yrityksiä, ja on paljon hyötynyt Putinin tekemästä politiikasta. Ja Putinin periaate on se, että jos nämä oligarkit pysyy lojaaleina hänelle, niin silloin he saa pitää vaikutusvaltaansa ja rahansa. Putinia on kritisoitu jo vuosikausia vastustajiensa murhista, mielipiteenvapauden rajoittamisesta ja kaikenlaisesta korruptiosta. Putinin hallinto on syyllistynyt erilaisiin ihmisoikeusloukkauksiin ja myös kansainvälisen oikeuden rikkomiseen, muun muassa miehittämällä Krimin niemimaan Ukrainassa. Ihmisoikeuksien ja demokratian polkemisen lisäksi Putinia on kritisoitu aiheellisesti siitä, että Venäjällä köyhyys ja eriarvoisuus on kasvanut eikä vähentynyt. Toinen syy, minkä takia tätä kritiikkiä on nyt vaikeampi hallita, on se, että varsinkin nuoret sukupolvet saa aika vapaasti tiedon välitystä netistä ja telkkarista ja muualta, ja ei enää samalla tavalla ole sen Putinin harhaanjohtavan tiedon varassa pelkästään. Myös nämä Navalnyin videot on osunut oikeaan paikkaan, koska niissä kerrotaan aika selkeästi siitä, millä tavalla se valta on keskittynyt Venäjällä ja miten se raha liikkuu Putinin, hänen lähipiirinsä ja oligarkkien taskuun. Mielenosoittajien kovimmat vaatimukset onkin oikeastaan aika selkeitä ja kuulostaa meille yksinkertaisilta ja ihan perusasioilta. Niin kuin se, että Venäjälle tulisi vapaat vaalit ja että nämä poliittiset mielipidevangit vapautettaisiin. Mitä EU on sitten tehnyt tämän asian suhteen? Varsinkin Venäjän oppositio on pyytänyt ja hakenut paljon tukea myös EU:lta, ja mäkin toimin ulkoasiainvaliokunnan jäsenenä ja olen siinä roolissa tavannut myös Aleksei Navalnyin ja muita oppositiojohtajia. Ja he korosti pääosin sitä, että nyt tarvitaan pakotteita. Kohdistaa ne näihin henkilöihin, jotka on vastuussa väärinkäytöksistä, kuten tästä Navalnyin murhayrityksestä. Esimerkiksi sillä tavalla, että Putinin lähipiiri ei voisi enää vapaasti matkustaa täällä, säilyttää rahojaan täällä, viettää luksuselämää EU:ssa. EU:n ulkoasioiden korkea edustaja Josep Borrell meni käymään Venäjällä nyt neuvotellakseen näistä asioista ja se oli aikamoinen fiasko. Mä ja monet mun kollegat varoitettiin häntä etukäteen, että sinne ei ehkä nyt just kannata mennä, koska Venäjä voi käyttää sitä vierailua oman disinformaationsa välineenä. Elikkä yrittää välittää sillä mielikuvaa, että EU olisi vaikka jotenkin heikko ja tulee heidän luokseen. Ja siihen liittyy monia riskejä. Valitettavasti nämä pelot kävikin toteen ja yhteinen lehdistötilaisuus Borrellin ja Sergei Lavrovin kanssa meni aika päin honkia Borrellin kannalta. Siinä saatiin Borrell näyttämään aika heikolta ja kaiken kaikkiaan siltä, että EU ei ole yhtenäinen asiansa takana. Nyt EU:lta tarvitaan juuri yhtenäisyyttä ja vähän voiman näyttöä myös siinä, mitä me voidaan tehdä, nimenomaan vaikka näiden pakotteiden osalta. Aleksei Navalny ei ole mikään pyhimys. Vaikka mä oon hänen kanssa keskustellut ja häntä tavannut, niin mä itse ajattelen, että hänellä on monia mielipiteitä, jotka ei ole vaikka samoja kuin mulla itselläni. Hän on aika nationalistinen ja monia erilaisuuksia arvoissa. Mutta hän on kuitenkin merkittävä henkilö siinä, että hän on onnistunut tuomaan tätä demokratiakeskustelua Venäjälle. Ja oppositio hänen johdollaan toivottavasti voi rakentaa aidon demokratian Venäjälle. Tätä ei pidä väheksyä, ja itse asiassa tämä olisi voimakkaasti myös EU:n ja Suomen etu. Vakaa Venäjä, jossa on oikeasti aidot demokraattiset vaalit, olisi toivottavasti myös enemmän rauhan ja muiden hyvien arvojen kannalla.
Tärkeää on nyt katkaista ne rahahanat, koska tällä tavalla voidaan myös katkaista se Putinin lähipiirin lojaliteetti. Lisäksi EU:n kannattaa tukea näitä ihmisoikeusaktivisteja ja oppositioliikettä, demokratialiikettä Venäjällä. Diplomatia ei enää riitä, vaan EU:n täytyy ottaa myös kovempia toimenpiteitä käyttöön, näistä pakotteista alkaen. Ja mä koen, että tämä on tärkeää nimenomaan meidän arvomaailman suojelemiseksi ja sen osoittamiseksi, että EU ei ole heittopussi näissä asioissa, vaan oikeasti tarttuu ihmisoikeusloukkauksiin ja demokratian ongelmiin. Demokratiasta voidaan siirtyä diktatuuriin, mutta diktatuurista on todella vaikea päästä takaisin demokratiaan. Ja tämä kannattaa pitää mielessä myös EU:ssa. Meillä on itsellä samanlaisia ongelmia nyt muun muassa Puolan ja Unkarin kanssa. Nyt Putin on selvästi huolissaan, ja siitähän nämä kaikki lehdistönvapauden rajoitukset ja yritykset murhata hänen vastustajia johtuu. Hän on pakko hallita pelolla, kun ei ole oikein enää muutakaan jäljellä. Ja tämä toivottavasti antaa toivoa, ja sen takia mä toivon, että venäläiset jatkaa tätä yritystään pelastaa demokratia heidän maassaan.